20 senttiä. Katsotaanhan kauemmin. Hyvää pakkasaamu. Täällä sitä ollaan Ounasjoen alasuustolla koukkuja laittamassa. Vähän kesti tämä jäät tuotakin marraskuun eka päivä, mutta nyt mennään jo joulukuun alkua ja ollut vähän vaikeaa talvi tulla jopa tänne. 20 senttiä oli jäätä tässä. Pitää varovasti edetä kuitenkin. Se on virtavesi ja tuo. Talvi on ollut sen verran pitkään tuleva. Tällä viikolla on toki ollut pakkasta. Nyt on melkein 20 ja tuossa käytti yhden päivän paljonkin plussalla, mutta sitä oli taas 4-5 päivää oli kunnolla pakkasta. Jospa siinä olisi nyt jäätä, katsellaan. Tällä kertaa jopa hieman panostanut tähän koukkuun. Tässä käy kuitenkin virta, niin laittanut painoa tänne ja ainakin tuossa laskuvaiheessa saisi oikealle syvyydelle. Ei olla kyllä ihan Selkosen keskellä. Huomaa, kun ei ole tänä talvena tuota tykkyä kautta lunta tuolla puissa, niin mukava taustahuvina kuuluu. No, kokeillaan nyt tästä. Tässä on vähän rajoittavia tekijöitä, että tuo talvella polkupyörällä kulkeminen alkaa olemaan kalastusvehkeiden kanssa niin kohtuullisen haasteellista. Kohtuullisen haasteellista tosiaan. Mutta eihän se, laitetaan koukku uimaan ja sinnehän se virtasen vee. Sinänsä hyvä, että se siellä koko ajan niinku uiset syöttikala. Tuo syvyydenhaku on sitten hieman haasteellista. No, toivotaan ja uskotaan, että se olisi hyvällä syvyydellä. Aha, kun seuraavaa avantoa. Tuonne ylävirtaan päin. Kohti edontekijöitä. Ei se kyllä ihan tuossa ole. Suunta on oikein, ylävirta.
ei se ole oikein kalaa otin. Yhtäkään nyppyä ei ole tullut. Koittaa tästä vielä, ollaan varmaan vähän syvemmällä kuin aikaisemmilla avannoilla. Ja sitten täytyy nuo koukut käydä vielä vilasemassa ja kairata ne avannot ihan auki. Mietin, että saattais huomenna, siellä on vielä pakastimessa syöttikaloja, niin tähän pilkkiavantoihin laittaa lisää koukkuja. Sitähän useamman päivän voi pidellä, huomenna on vähemmän pakkasta. Kyllähän nuo avannot jäätti, mutta täytyy ottaa rautalanka mukaan. Sillä koettaa sitten kaivaa niitä koukkuja sieltä. Ei se kala ole syönnillä. Kaamoslepoako tuo viettää? Joo, eka. Minä vilasen vielä nuo koukkulaaset ja kairaan ne avannot ihan auki. Ja sitten lähteekin lipsimään kotiovea kohti ja huomenna aamulla jatkuu tämä homma. Täällähän voisi olla joka päivä. Mikäpäs tässä? Mutta joo, ei se auta kun lähtee ne koukut vilasemaan. No niin, täälläpä sitä ollaan ensimmäisellä koukulla. Jäässähän se tietenkin. Jäi tuleminen tällään iltapuoleen, se oli ulkovaraston koppinen jäässä. Sitä jo vipuvarrella väänsin, mutta se kun ei ole oma, niin enkä hannasta alkaa rikkomaan. Elikkä piti sitten lähteä hakemaan Kitkula rautalanka. Lisäkoukki jäänyt laittamatta, ne on siellä ulkovarastossa. Niin katsotaan, jos sitä tulisi joku se aukaisemaan. Mutta joo, ei kai se auta vaikka tuolla koukulla yrittää etsiä niitä ja tehdä tuo viereen avantoja. Tarkistaa koukut ja laittaa takaisin uimaan sitten. Jos sais lisäkoukkuja tänä iltana, niin huomenna aamusta sitten laittaisin niitä. Sitten saattais huomenna aamusta alkaa koittaa matikkapilikkiä. Sillä on yksi matikkapilikki. Löytyi muikkuja tänään kaupasta, niin se voisi olla se matikkapilikki, niin kokeilemisen arvoinen juttu. Ei kai tässä aletaan touhua. Katsotaan onko täällä kaloja.
Ei se kala käy pyydyksi. 3. koukku ja tyhjä. Ei muuta kuin takaisin. Kyllä on saaneet rauhassa uuden nämä koukut. Ei hyvältä näet. Sillä vuorokauden ollut ja ei yhtäkään kalaa. No. Eihän se auta kun huomenna tulla uudestaan ja ottaa vaihtosyötit mukaan ja jos sais niitä lisää koukkujakin. Joo. Tää on siihen vielä merkki. Merkkejä huomenna jatketaan. No niin. Nyt on 8 uutta koukkua laitettu. No 18. Jokohan sitä kalaa alkasi tulemaan ylös. En muista, onko koskaan ollut näin monta iskukoukkua yhdellä kertaa. Siellä on 6 koukkua haukimallilla uimassa noin metrin jään alla ja sitten 2 laitoa näistä uusista made-aiheista, eli siinä pohjan lähellä. Eli siellä on nyt 12 mademallilla ja 6 haukimallilla. Katsotaan, toivottavasti ihan tyhjää olettava tuo. Ei tässä. Minä palaan yksi madepilkki mukana, siihen laita muikunrepaleen palaseen ja koitan sitä tässä alkuun ainakin harrastaa. Katsotaan. Se ei siihen näytä mitään tapahtuvan, niin koitetaan sitten pilkkiä.
lihapataa, riisiä ja tomaattinen lihapata ja riisiä. Ihan maistuupi tällä päivällä. Joo. Kas se. Syödä tässä ja sitten muutama avantopilkki ja sitten täytyy nuo koukut kahtoa ja huomenna aamulla sitten takaisin. Toivottavasti siellä nyt jotakin olisi. Voi alkaa pian tympäsemään tämä homma. Tuohon koukkumäärään ei tule kaloja. No, katellaan. No niin, jälleen hyvää huomenta. Täällä sitä ollaan taas. Aloitetaan pilkkihommilla. 4. päivä ja ei millään tullut kalaa, että ihan hyvin menee. Se on tätä, kun ei pääse oikean selkosen keskelle. Ja toinen syy, eli pääsyyhän saattaa olla se, että ei ole selkosten jumalan kanssa oikein väleissä enää, kun on käynyt metässä niin vähän, että ja kalalla vähän se muistaa. Jonkunnäköistä uhrilahjaa tässä pikkuhiljaa alkaa valmistelemaan. No joo, aloitellaan valio, 2 koukkua, ei ole kyllä nyt kastematoja, mutta laitetaan tuohon mormuskaan kärpäsen toukkia, laitetaan tuohon isompaankin. Kokeillaan, jos sillä jotakin saisi. Se pitäisi olla semmonen syvemmä kärki tässä kohtaa suurin piirtein. No niin, tulihan sitä kalaa. Minä katsoin, kun kirkas kylkivä lähti avannossa. Tuliko sieltä pieni siika, mutta särki. Oi vai. Särjen kalastaja. No, laitetaan yhteen haukikoukkuun. Ainakin iso särki, niin tulisiko sillä iso hauki?
Ihmeiden aika ei ole ohitse. Täällä on kala. Katsotaan mikä kalaa siellä on. Mä oikein painaa. Ehkä tämä liinen valmiiksi. Aika rauhalliselta vaikuttaa. Tämä painaa. Onko täällä iso matikka? Komea made. Oli iso made. Nyt tää se heräsi. Osaa se madekki potki. On komea made, voi jeekkeri. Oi. Vittu mikä made. Oi. No joo, oli kunnon matikka. Oi. Tulihan se sieltä mitä haettiin. Ensimmäinen. Siinä on. Komea kala. Yes. Kunnon matikka. Hienoa. Yes. Punnitaan. Kolme 3,8 matikka. Voi ihan matikka. Menehän sinne. No joo, ei sieltä tullut, se jäi tämä ainoaksi matikaksi, mutta ei haittaa, tämä kelepaa pelkästään. Annetaan koukkujen olla yksi yö siellä vielä ja tullaan huomenna nostaan poikkeen. Ei muuta kuin lähdetään madekeiton tekoon ja perunahakuun ja otellaanhan huomenna vielä, jos sinne uisi vaikka toinen matikka. Ei muuta kuin huomiseen.
eilisestä matikasta innostuneena, niin koitetaan sitä matikkapilkkiä. Annetaan pilkille valohoito. Mä taitaa olla pimeässä. Kyllä se ottaa. Ottaapi valoa näköjään. Tää ainakin muikut tuoksuu siltä, että tänään on just ihan viimeinen käyttöpäivä. No joo. Se on tullut 4 tuntia kohta matikka pilkittyä ja alkaa tuntua, että täytyy lähteä koukun katontaan. Siinä menee aikaa. Aikaa kuitenkin. Pitää ne sieltä kepeistä irrotella ja toisen avannon kautta sitten vetää pois, että saa ne koukut sitä pois. Joo, kyllähän tämä on vaikea pilkki. Toki sinä matikkapilkillä luulisi saavan, mutta minä oon niin surkia siinä. Joo, ei muuta kuin koukun nosto. Reppusereikkä ja kairakarmu. No joo, ei tullut yhtäkään pilkkikalaa, eikä koukkukalaa tänäänkään. Olipa kyllä ristiriitainen. 4 päivää, kun ne tuossa nyt on uinut vai? Peräti 5 päivää. Yksi kala ja toki oli ennätyskala, mutta muuten kyllä niin ristiriitasta, että 18 ja sitten kun tuo oli pois lähti, niin tippui tonne, eli uitulla pohjassa, niin 17 koukkua. Yksi kala 5 päivän aikana, niin ei paljon kalaa liiku. Se on ollut noilla parhaalla Koukkujärvillä, missä on ollut, niin se olisi tuo ahki ollut täynnä kalaa. Kalaa sillä muutaman tunnin uitolla saattaa saada montakin kalaa, mutta näin se vain menee välillä. Mutta tulipa ennätys vade. Tuollaista ei varmaan ihan heti tule saamaan.
Se oli kyllä komia kala se. Ja se on siellä nyt kotona. Eilen tein matikkasopan ja kitkulla kitkutin kaupungille hakemaan ruokatarvikkeita. Tekasin sopan vielä siinä illalla ja hyvää oli. Sitä syön nyt kun mennään takaisin. No muutamaksi päiväksi on kyllä syötävä. Mutta joo. Tällainen koukkureissu. 5 päivää 1 kala. Todella mahtava saalis. Mutta tulipahan joku. Tai 1 pilkki ahvenkin. Ei kun kala tuli, se oli särki. No, ehkä sillä hengissä pysyisi sillä isolla matikalla muutaman päivän, jos olisi oikein kireä tilanne. Katellaanhan seuraavalla kerralla ja toivottavasti jossakin päin enemmän selkosilla kuin tällä kertaa. Ei se muuta kuin moikka!